pojalle saatanan lehmä. Lähettää se huoripukin luokse. Kävelekö itse? Vai vienkö tukasta? Ei, Pirtamo, ei! Kyllä! Pyhämies päivänä! Vaikka jouluna, saatana! Tänyk! Tänyk! Erkele! Enemän! Ei muuta kuin... Hyvää päivää. Vai semmoista pelliä sinä oot pitänä minun selän takana? Mitä että? Elää heittävyt tietämättömäksi. Minä oon tuhma mies, mutta nyt tämä pelleili loppuu. Nämä asia selvitetään nyt, eikä 15 päivä. Sinä saatana oot pettänyt minun. Minun akan kanssa. Eikö jätetä taivaanen tämä toiseen kertaan? Sinä et tiennyt, että tämä on surutalo, mutta nyt sen tiedät. Tulit meille kaverina, mutta yksi sulla vain oli mielessä. Elä helvetissä. Mistä sinä tuommoista oot kuullut? No sitä minäkin jo sanon, mutta se on tullut ihan hulluksi. Mitäs ne nämä sitten on? No älä tuommoisia tuu minulta kysymään. Sehän tietää, että sinä oot tulin eläjä noissa hommissa. Älä soitte suutas minun kanssa. Tai minä limpuota heti. Taivainen. Minä varoitan. Se on kova juttu, jos emäntä nostaa syytteen kotirauhan rikkomisesta. Kun selvität, mistä ne nuo on tullut, niin minä lähden liukkaasti. Taivainen. Tämä on surutalo. Minun mökki on ilotalo. Oi ryyssyn saatanan poliisi, jos uskallat. Minä en lähde tästä talosta ennen kuin tämä asia on selvä. En, vaikka väkisin viedäs. Mutta siinä lähtee silloin moni muuhin. Taitaa olla isäntä ihan tosissaan. Elä epäilekkä. Sinä saatana tulit meille kaverina. Kannoit meitä lintu. Ja minä tuoppi Uno kuvittelin, jotta tässähän se on tolokun mies, kun köyhe auttaa. Mutta kun minun silmä vältti, niin silloin akaan seneekään. Kyllä sinä oot kuulo nyt pahaan kerran erehtynyt. No olenhan minä soittanut suuta, niin kun mulla on tämmönen tämä turvavärkki. Ja olenhan minä teillä käynyt sinun poissa ollessa. Mutta en oo eukkoa sormellanikaan kajonnut, vaikka olisi monasti mieli tehnyt. Vai ootko Impa nähnyt minut Juulin kanssa? En on nähnyt en, enkä minä usko semmoista. Siinäs kuulit Kuuno. No mistä perkeleistä ne nuo hampaajalet on sen kaulaan tullut? Kun te sen mulle tuhmalle selitätte, niin minä lähden. Ne ei tule itsestä. Jonkun ne pitää tehdä.